Jeesus, rauhaa teille, ystävät siellä. Toivon, että te kuulette. Tämä mikki voi olla, että se on niin herkkä, se ottaakin, se menee tuonne filmaukseen, mutta tämä taitaa mennä näihin kovaäänisiin. Mulle tuli tuossa toistuvasti muutaman päivän aikana, Herra antaa mulle tällaisia lauseita ja sitten niihin liittyviä Raamatun tekstejä. Kun meillä hukkuu auton avain ja sitä ennen hukkuu auto mun ajokortti. Niin tällainen Herra antoi tällaisen periaatteen ja siinähän me ollaan eletty. Jeesus uskoman rukous, elämä ja vaellus Jumalan tuntemisessa. Rukous ja elämä Jumalan tuntemisessa. Ja Jumalan tuntemisessa niin tietysti on ihan asia, että koemme hänen voimaansa myöskin. Niin, joo, ja jopa fyysisesti, ja tietysti jos on sairas, niin se hyvinkin koskettavaa, kun paranee. Niin kuin minä paranin kuolinvuoteltaan, niin 59 marraskuussa se voima tuli joka solu. Se oli todella ihan aivan semmoinen energinen, elävöittävä elämän voima. Aamen. Mutta Herran tuntemis on ihaninta hänen luonteensa. Mooses sanoi toisen Mooseksen 33 ja 18, että anna mun nähdä kirkkautesi. Ja Jumala ei sano, että hän näyttää kirkkautta, hän sanoi, minä annan kaiken ihanuuteni kulkea sinun ohitsesi. Jumalan mielestä hänen kirkkautensa, hänen ihanuutensa. Ja mä voin todistaa, että mä oon kokenut nyt 64 vuotta Herran kanssa vaeltaessa, että hän on ihana. Hän on ihana. Niin kuin suuri rukoilija George Müller, hän sanoi, että kun hän aamurukouksen jälkeen menee sitten ja alkaa päivän tehtävät, hän sanoi, että hänellä on sellainen sisäinen, merkillinen rauha ja onnellinen tuntu. Ja hän sanoi, että on aivan erilaista elää päivä, kun tuntee Herran läheisyyden ja vaeltaa hänessä, kun jos sitä ei ole. Joo. No niin. Multa hukkui ensin ajokortti. Ja tietysti se antaa pikkusen huolta, koska siinä on sellaista henkilökohtaista tietoutta, että väärinkäsiin se pitäisi joutua. Ja sitten meiltä hukkui avain. Onneksi meillä on kahdet avaimet tuohon Volvoon. Joo. Mutta mä oon oppinut Raamatusta ja tässä elämän matkan varrella Herras, että kun tulee tuommoinen yllätys ja vaikea asia, niin se on ihan ymmärrettävä aiheellistakin, että on huolestunut. Ja sitten jos on toisella ihmisellä hätä, niin vielä tärkeämpää, että emme ole kylmiä sydämeltä, vaan huolestumme. Mutta kun se asia viedään Jumalalle, niin sen jälkeen se pitää olla huolten loppu ja Jumalan kunnioittamisen alku. Ja luottamus Jumalaan, että Jumala on kaikkea sitä, mitä hän sanoi olevansa. Halleluja. Joo, että me rukoillaan uskon hengessä. No niin, I tell you something, mitä tapahtui. No se oli samalla lailla tapahtui sekä ajokortti että näiden avaimien suhteen. Mä olin jonkun verran huolestunut, mutta tiesin, että mä en saa häpäistä Jumalaa olemalla huolestunut sen jälkeen, kun mä vien asian hänelle. Hän on luotettava, hän rakastaa ja hän sanoi, että hän ottaa asian hoitoonsa. Joo. Ja hänen rakkautensa on tae siitä, että hän hoitaa. Se on aivan varma se rakkauden tae. Joo. Ja se ei ole ollenkaan riippuvainen siitä, mitä minä olen ja kuinka voitollinen tai varuskas tai hyvä minä olen, vaan hän on rakkaus totaalisesti. Ja hän rakastaa kaikkia meitä ja jokainen ihminen on tärkeä. Joo. Niin heti sitten, kun mä tämän Jumalan rakkautta mä kiitin siitä, niin mulle tuli Raamatun teksti. Mulle yleensä tulee Raamatun teksti. Ja tuli Efesolaisten 2:10. Ja siinä sanotaan, että me vaellamme ennalta valmistetuissa teoissa. Ja mulle valkeni tällainen asia, että Jumala, kun hänellä on ennalta tietämys. Hän tietää etukäteen, näkee etukäteen. No niin, nyt Rauno hävittää sen ajokorttinsa hukkaa, ja sitten hukkaa vielä auton avaimet. Niin hän näkee etukäteen sen, joo. Mutta kun hän rakastaa, hän on antanut enkeleille käsky, niin ottanut se ajokortin avaimet, pistänyt ne turvalliseen jemmaan. Ja ne on ihan turvassa, enkelit vartioi. Mulle tuli niin hyvä olo. Joo, enkelit hoitaa kokonaan jo jossain turvassa. Ja sitten tämä tarpeellisella ajalla ne tulee sieltä esiin. Joo. Kuule, ja niin se sitten kävi. Ja
Ei se aina tapahdu kuin instant coffee. Ihan hetki mutta me mentiin sitten Lappajärvelle sinne missiotaloon ja mä heilautin jotain kassia, jossa oli papereita, niin ajokortti lensi sieltä sisään. Jumala oli laittanut se ihan turvaan. Ennalta valmistetut teot, ennalta laitettu, että Rauno ajokortti on turvassa. Ei olisi kannattanut yhtä olla huolissaan siitä. Joo. Ja sitten avaimet. Salmi oli laittanut ne sellaisen kenkäritilän päälle, jossa kenkiä pidetään. Hän oli putonut siitä läpi ja mennyt hänen omaan saappaaseen. Joo, kiitos Herralle. Joten on sattunut, mä oon huomannut sen, että rukoukseen tulee semmoista varmuutta, kun me omaksutaan se ja meillä on oikeus siihen, että Jumala rakastaa minua. Ja se on toiminnallista rakkautta, se ei ole passiivista eikä sitä, että hänellä väliä, että mä hänen ikänä hylkää. Se on uskollista rakkautta todella. Ja jos me isät ja äidit, niin rakastetaan lapsia niin, että ei me niitä hyljätä. Eikä tuoteta heille turhaa pettymystä, vaan me hoidetaan heidät. Joo. Niin Jumala, kuinka paljon enemmän Jumala vielä? Joo, kyllä. No, on sattunut paljon muutakin. Mä yleensä nukun, sitten kun mä oon väsynyt, mä nukun siinä vieressä ja Salme ajaa autoa. Ja me mentiin Skodalla, se oli pitkä matka, tultiin ja Nokia Tamperetta kohti ja sitten tarvittiin tankata autoa. Ja mä aina haluan auttaa vaimoani, ei mun tarvitse yhtään ajatellakaan, kun mä haluan varsinkin häntä ja sitten kaikkia muita. Niin tuolla mä sanoin, minä voin tankata, että mä nousen ja tankkaan. Mä olin unen pöppärässä. Se on dieseliautomaatin bensapistoli. Hurautin bensaa tankin täydeltä. No niin, kyllähän se tietysti siellä oli sitä dieseliä ja se toimi. Ja ihan ihme kyllä toimi ihan sinne Nokialle asti. Ja sitten hänen poikansa yritti saada se käyntiin ja lähteä johonkin, niin ei se enää lähtenytkään. Että mikä tässä autossa on vika? Joo, niin mä katsoin bensakuittia ja huomasin, että hei, minähän on pistänyt bensaa dieselitankkiin. Ja joskus se voi olla niin, että ne joutuu tyhjentää kokonaan sen ja huuhtomaan ja kaiken. Mulle tuli huoli tietysti. Ja mä oon merkannut sen kalenteriin vielä. Jumala rakastaa minua. Jumala rakastaa Salmia. Jumala rakastaa niin paljon, että hän hoitaa tämän asian niin, että siitä ei tule vahinkoa. Ja mulla tuli valtava varmuus. Mä oon Jumalan rakkauden hoidossa. No worry, katso ennen. Mä voin täysin luottaa ja olla. Ja heti kun mä sen omaksuin sen, niin mulla tuli varmuus, että Herra hoitaa sen asian. Joo. Ja niinhän se hoiti. Ei tullut vahinkoa autoa. Eikä sitä tarvinnut huuhtoa myöskään. Sitten mä muistin, että meillä Kanarassa, kun se alue, missä mä asun, missä meidän koti on, niin siitä pohjoiseen ja meilläkin, niin voi tulla 3-4 astetta pakkasta ja kova myrsky. Ja siellä jotkut sitten voi myöskin laittaa ihan dieselin sekaa bensaa, että se ei jäädy. Mulla kerran jopa bensaputki jääty siellä erämaassa, kun on niin kylmä. Jos jonkun verran bensaa menee dieselin sekaan, niin ei se niin hirveän paha asia ole. Joo. Niin siitäkin selvittiin. Niin mulla on jatkuvasti tämä tuntuu, että mä olen Jumalan rakkauden hoidossa. Onko tämä raamatullista tuntea näin? On. Jumala on hereillä 24 tuntia päivässä. Joo. Hän ei lainkaan torku, eikä hän ollenkaan nuku. He's watching all the time. Hän on kaiken aikaa, hän tarkkaa ja hoitaa kaikkia asioita. Hän on uskollinen. Hän ei torku, eikä nuku, eikä mene kahvitauolle, eikä jätä töitä kesken. Ja hän hoitelee kaikkia lankoja uskollisesti ja suloisella ihanalla rakkaudella. Tällaisessa tunnussa minä elän ja olen elänyt 64 vuotta. Joo. Ja Jumala on aivan sinulle sama rakkauden Jumala, kun se on minulle tai kenelle tahansa muutenkin. Jumalalla ei ole ketään sellaista lempilapsta, vaikka mä kyllä olen sanonut, että mä olen semmoinen lempipoika, mulle käy aina hyvin. Aina käy Jumalassa hyvin. Mutta Jumala rakastaa kaikkia aivan varmasti. Sinä olet Jumalan rakkauden kohde ja voit omistaa sen, että Herra hoitelee sinua ja kerrot.
Joo. Ja sitten Raamatun rukouksessa Jumala sanoo, tai Jeesus sanoo siinä Matteuksen evankeliumissa, kun opettaa rukousta, 6. luku ja 7. luku, hän sanoo, älkää luulko, että teitä monisanaisuutenne kuullaa, niin kuin pakanat luulevat. Teidän taivallinen isänne tietää. Tarviiko meidän todella vaikuttaa Jumalaan niin, että hän suostuu tekemään jotakin? Jumala puhui mulle ja sanoi, että sinä et voi rukouksilla, etkä uskolla tökkiä minua vauhtiin. Minä olin vauhdissa Kolkatalla jo paljon ennen kuin sinä olit kiinnostunut koko asiasta. Joo. Hän, joka ei säästänyt omaa poikansakaan, vaan antoi hänet meidän kaikkien edestä silloin, kun me oltiin hänen vihollisiaan, niin kuinka paljon enemmän hän nyt antaisi. Joo. Me elämme Jumalan halukkuudessa, emmekä painiskele ikään kuin haluttoman Jumalan kanssa. Joo. Toisin sanoen, taivas on koko ajan auki, siellä on 24-tuntinen lähetys ja sinä voit ottaa koppeja vaan. Minkä tähden anominen on yleensä laitettu rukoukseen? Jumala ei harjoita pakkovaltaa. Tämä on hänen hallintaperiaate koko maailman kaikkeudessa. Jumala on rakkaus. Ja hän on antanut luoduille olennoille valintaoikeuden. Me joko otetaan vastaan tai ei. Me joko suostutaan tai ei suostuta. Me ei olla robotteja. Ootko samaa mieltä? Joo. Jumala ei haluta pakkovaltaa ollenkaan. Ja sen tähden anominen on, me osoitetaan Jumalalle, että me halutaan apua häneltä. Me halutaan siunausta. Me halutaan, että hän on. Mun tyttären pojalle, mulla on niitä 7 poikaa 4. sukupolvessa Kanadassa. Mä sanoin, ai niin, se on 3. sukupolven poika, se yksi poika. Mä sanoin hänelle, että kuule, Jumala on antanut itsensä available meille niin, että me saadaan pyytää, että hän auttaa meitä. Mutta muista, hän ei ole mikään sellainen niin kuin raha-automaatti, sä pistät dollarin sisään ja Coca-Cola-pullo putoaa. Että Jumala haluaa tulla kokonaan meille, kokonaisvaltaisesti, persoonana meidän elämään. Ei vain, että hän antaa jotain, mitä me pyydetään. Joo. Ja se on ihana asia, että Herra on tullut meidän elämään. Tälläkin hetkellä, tunnet sä sitä tai et, me ei voida tunteilla Jumalan henkeä läsnäoloa arvioida, mutta Jumalan läsnäolo on vieläkin varmempi kuin maan vetovoima. Kuinka monet teistä tuntee, että maan vetovoima vetää sua oman ruumiisi painolla maata vasten? Et sä sitä tunne. Se kuitenkin on niin. Se kuitenkin on niin, eikö ole? Joo. Joo, kyllä. Ja jos et sä usko, että sellaista asiaa on kuin maan vetovoima, niin kiipee katolle ja hyppää. Niin näet, että lähdet sä leijoon vai putoot sä. Joo. Niin Raamatussa puhutaan ja Paavali sanoo, apostolien 17. luku, hän sanoi, että hänestä, joka ei ole kaukana yhdestäkään meistä. Apostolien 17.28. Ei yhdestäkään meistä ole kaukana, sillä hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Me ollaan kuin kala vedessä. Jumala on koko ajan. Nyt jumalattomatkin, jotka ei edes usko Herraa, eikä halua heitä, että Jumala on heidän elämässä, niin Jumalan läsnäolo koko ajan ylläpitää niitä. Koko ajan ylläpitää. Tuolla kun ne kulkee, muuten ne ei voisi tikittää olla olemassakaan. Jumala ylläpitää kaikkia elämää. Se on niin lähellä. On kuin kala vedessä. Ja sitten psalmi 145, 18, 19 sanoo, hän alkaa ilmaista itseänsä meille, kun me rukoillaan ja avaudutaan hänelle. Herra on lähellä kaikkia, jotka häntä avuksensa huutavat. Kaikki, jotka totuudessa häntä avuksensa huutavat, hän tekee, mitä häntä pelkääväiset halajavat. Hän antaa heille, mitä heidän sydämensä halajaa. Mulla on tullut muutaman kerran, niin ihan noin vaan, kun Jumala saattaa puhua Raamatun sanoilla, ottaa vaan täältä Pyhä Henki, niin että ihan suorastaan melkein huone raikaa. Pyhä Henki on sanonut mulle muutaman kerran aivan selvästi, sanonut, että Rauno, Jumala, hän antaa sinulle, mitä sinun sydämesi halajaa. Mitä sä haluat? Mitä sä haluat? Tiedätkö, mitä mulle tuli heti? Raamatun opetuksista, Herra, mulla on Salomon rukous sydämellä. Jumala kysyi Salomalla, what you want me to do for you? Mitä haluat, että teen sulle? Salomo pyysi sellaista asiaa, että Jumala sanoi, koska tätä pyysit, niin saat kaiken muun.
No miksi mä vaivaan itseäni kaikella muulla, jos mä pyydän avainasia ja sen mukana tulee kaikki? Kyllä me saadaan kertoa Herralle meidän tarpeistamme, mutta tämä yksi, joka avaa avaimena, toimii ihan joka lukkoon, ihan kaikkeen. Se on Jeesus. Ja. Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansakaan, roomalaisten 8.32, vaan antoi hänet kaikkien meidän edestämme, kuinka hän ei antaisi vapaana lahjana kaikkea muutakin. Hei, come on! Vapaana lahjana kaikkea muutakin hänen kanssansa. Joo. Erillään Jeesuksesta ei mitään. Rukoukset ei toimi myöskään ilman häntä, koska me tarvitaan ansiollisuutta. Kuuntelepas niin Jumala on nostattanut mielenkiintoisia puhujia tuonne ihan maailmanlaajuisesti. Ja yksi sellainen on Oxfordin yliopiston matematiikan professori John Lennox. Kirjoitan vaan sinne YouTubea John Lennox ja kato. Niin hän on suosittu puhuja, todella suosittu, niin Yhdysvaltojen yliopistoihin kutsutaan ja Englannin yliopistoihin. Ja hän on tiedemies ja matematiikan professori. Niin hän sitten tutki ja haastatteli eri uskonnoissa olevia ihmisiä ja tämä yliopistotason eliitti, professorit ja opiskelijat, ne kysyi häneltä yhdessä, no mikäs ero sinä sanot on kristinuskon ja muiden uskontojen välillä? Hän sanoi, että se on hyvin laaja kysymys, mutta minä vastaan tällä tavalla ja olen haastatellut eri uskontojen edustajia. Kaikki uskonnon edustajat, ihmiset, ne kokee, että tarvii ansiollisuutta seisokseen sen edessä, jota nyt sanoo, millä nimellä ne sitten Jumalaa tai korkeampia kutsuu. Siellä on erilaisia nimiä erilaista, mitä ne jää siihen mään menee. Mutta se, että tarvii ansiollisuutta. Ja sitten varsinkin, kun lähdetään tästä elämästä, niin ne kokee ihan kaikki järjestää. Että tarvitsee ansiollisuutta, että ne menee oikeaan paikkaan, nirvanaan tai johonkin paratiisiin tai muuhun, ettei ne ollut pahaa paikkaa. Niin hän sanoi, että kristinusko on aivan erilainen kuin muut uskonnot. No, etkö sinä sit usko, että ansiollisuutta tarvitaan? Hän sanoi, että kyllä, mutta se ei ole ihmiskeskeistä. Se on kristuskeskeistä. Ja me emme rakenna ansiollisuutta hyvillä teolla ja muilla, ja on sellainenkin uskonto, että ansiollisuus lisääntyy, jossa tapat toiseen uskoon kuuluvia. Ne on kaikenlaisia mielettömiä asioita tässä. Mutta John Lennox sanoi, että se ei ole ihmiskeskeinen ansiollisuus, joka kestää Jumalan edessä. Ja me voimme esimerkiksi lukea kaikista, voisi sanoa, että kaikista parhain, korkeimman tason ansiollisuus on juutalaisuudessa ja Israelissa. Mutta luepa Filippiläiskirjeen 3. luku. Paavali sanoi, on mulla kyllä lihassakin, mistä kerskata. Mä olen israelilainen ja syntynyt, ja hän pitkä luettelo, mitä hän on juutalaisena, israelilaisena. Sitten hän sanoi, tämä on kaikki roskaa. Sillä ei ole mitään arvoa. Ainoa arvo on Jeesus Kristus. Ja pidän kaiken muun roskana sen rinnalla. No, jossain muussa mielessä sillä on arvoa, mutta ei pelastavassa mielessä, eikä siinä mielessä, että se olisi ansiollista Jumalan edessä. Mikään mun ansiollisuus ei toimi kuin Jeesus. Joo. Ja Jeesuksen, nimenomaan hänen verinen persoona-arvollisuus, se toimii. Joo, josta olemme kuulleetkin tässä nyt, kun on tämä. Niin veri on kaikkein keskeinen asia myöskin Raamatussa täällä. Niin mä luen, täytyy Raamattua lukeakin, että mä vaan ulkoota siteeraan, se on tehokkaampaa, jos mä luen. Niin hebrealaiskirjeen 9. luvussa täällä sanotaan näin. Sen tähden ei myöskään ensimmäistä liittoa verettä vihitty, ei ilman verta. Sillä kun Mooses oli kaikille kansalle julkilukenut kaikki käskyt, niin kuin ne laissa kuuluvat, otti hän vasikkaa ja kauristen veren, ynnä vettä ja purppuavaa vihmoi itse kirjan ja kaiken kansan. Ja sanoin, tämä on se liiton veri. Kun ne lukivat Raamattua, niin verellä vihmottiin kirjoitukset. Verellä vihmottiin kansa. Mitä se oli merkitse?
tämä kirja täytyy tutkia. Sitä ei voi ymmärtää muuten kuin kannesta kanteen veriuhrin valossa. Ja vanhan liiton nämä eläinuhrit oli esikuvia. Paavali sanoi 9. samassa luvussa, että on esikuvallisten vastaa nykyistä aikaa. Joo. Niin Golgatalta virtaavassa valossa ainoa mahdollisuus ymmärtää tätä kirjaa. Jeesuksen veriuhri ainoastaan antaa meille oikeuden ja valtuuden, sillä testamentti ei ole, it's not valid, se ei ole voimassa ilman testamentin tekijän kuolemaa. Joo. Mä olen ajatellut tällaista, että miten se on mahdollista, että Jeesus kuolleena ristillä verta vuotavana on vaarallisempi paholaiselle kuin elävänä. Joo, koska kuolemansa kautta hän kukisti perkeleen ja hän kukisti kuoleman. Mitä siellä, se on valtava asia, mitä Golgatalla tapahtui. Ei se ole ihme, että se on kristinuskossa tullut keskeiseksi. Joo. Ja se ristin merkki, no se sielun vihollinen niin suuren tappion, perusteellisen iankaikkisen tappion kärsiä, kaikki synnit ratkaisti ja kaikki asiat Golgatalla, Golgatan verisessä voittohuudossa. Ja sen tähden sielun vihollinen, hänen sielunsa on sairas pelkästä muistosta koskien ristiä. Ja sen tähden, jos sä haluat katsoa kaikkein pahimpia ihmisryhmiä maailmassa, ja sua anteeksi, jos mä sanon, että eniten demonisoituneita, jotka vastustaa ja vainoaa kristittyä myöskin, niin ne ei hyväksy ristin merkkiä. Kommunistimaissa ei hyväksytä edes sairaalamerkiksi ristin merkkiä. Nyt sua anteeksi, jos mä mainitsen muutamia nimeltä. Mä herjatakseni en mainitse missään tapauksessa, vaan tietolähteenä vaan. Ja sä voit itse sitä katsoa, joo. Ja mulla on ystäviä kaikessa ja mä oon ollut puhujana sellaisissa seurakunnissakin, joista mä en viti tässä mainita, mutta mä menen vaikka Turkin sotaan. Mutta mä pidän oikeuden puhua, mitä Herra antaa. No niin, mormonikirkko ei hyväksy ristin merkkiä. Jehovalaiset eivät hyväksy ristin merkkiä. Kommunistit ei hyväksy edes sairaalamerkiksi sitä. Natsismi henki vihasi niin paljon, se katkoi kaikki ne ja teki siitä sakaristin. Joo. Juutalaiset eivät hyväksy, Israelis ei hyväksy ristin merkkiä myöskään. Ne vihaavat, muslimit vihaa, kaikki. Se on kauhistus saatanalle pelkkä muisto, mitä tapahtui Golgatalla. Joo. Ja se on voiton avain. Kolossalaisten 2.15 sanotaan, että Golgatan ristillä, ristin veriuhrin kautta hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja sai heistä riemuvoiton, asetti julkisen häpeän alaiseksi kaikki. Joo. Niin siinä se on voiton avain, mitä tapahtui. Jeesus teki ristillä. Ja sen seurauksena myöskin kuolema kukistettiin siellä ja vihollinen kukistettiin ja kaikki muut. Joo, kiitos Herralle. Ja meillä on paljon siitä. No, mennäänpä oikeastaan Raamatun kirjoituksia, enkä mä mene omiin kokemuksiin, kuinka Jeesuksen veren vetoaminen on ollut turvana käytännön elämässä. Joo. Muistatteko, kun Israel oli Egyptissä? Jumala antoi määräyksen, että teurastakaa uhrilammas ja sitten syökää se liha. Ja se kuvaa sitä, että kun me otetaan vastaan henkilökohtaisesti Jeesus, me ikään kuin syödään henkisesti ja otetaan vastaan Jeesus. Ja sitten hän sanoi, ja sitten otatte tämä uhrilampaan verta ja sivelette oven pielet jokaisessa talossa. Ja tuomio lähtee yöllä kulkemaan, tuomion enkeli. Ja Jumala sanoi, kun minä näen veren oven pihtipielessä, niin menen ohi. Ja kun sä luet sen kertomuksen ja menet siihen, niin tuomion enkeli oli vain yhdestä asiasta kiinnostunut. Onko oven pihtipielessä verta vai ei? Hän ei ollut kiinnostunut, onko siellä juutalainen sisällä tai pakana tai egyptiläinen, kuka tahansa. Kansallinen laatu ei pysäytetä tuomiota, eikä ihmisen hyvät teot. Martin Luther sanoi, hän pelkää enemmän hyviä tekoja kuin syntiä. Ei mikään muu pysäytä, mutta veri riittää. Jeesuksen veriuhrin armo ja ansiollisuus riittää kaikille ihmisille. Ja niin paha ei ole. Joku kysyi multa, mitä sä teit, että sä sait pyhän hengen kasteen?
Mä otin tunti pari ennen sitä niin kovaa huumetta ruiskeen suoneen. Ei siinä ollut ihmisansiollisuutta, mutta sitten hän saapui ja mä otin hänet vastaan. Joo, kyllä, kiitos olkoon Herran. Joo. Niin se on Jeesuksen veri ja tämä Golgatan ristin voitto. Niin me, jotka, kuinka monet teistä, niin mä pyydän tämän kädennoston ihan, mä tiedän kyllä sun vastaan, mutta kuinka monet teistä uskoo, että Jeesus on sun vapahtaja? Ja hyväksyt hänen veriuhrin, okei. Okay. Ja myöskin hyväksyt, että hän on sun elämäsi Herra ja johtaja. Voitko sanoa, Jeesus on minun Herrani? Jeesus on minun Herrani. Voitko sanoa, enkä hyväksy mitään muuta valtaa? Enkä kumarra ketään muuta. Onko selvä? Minä kuulun kokonaan Jumalalle. Jeesuksen veriuhrin kautta. Aamen. Kiitos olkoon Herra. Raamatun mukaan, koska hän sai riemuvoiton Golgatalla kaikista vihollisen voimista, sinun päivittäinen tuntu elää Herrassa on riemuvoitto. Sun ei tarvitse käyttäytyä samalla temperamenttilaadulla kuin minä. Joku voi olla ihan hiljainen ja lähempänä Herraa kuin minä, kukin temperamenttiluonteensa mukaisesti, mutta siitä saat olla varma, että sulla voi olla täydellinen rauha, täydellinen turva Herrassa, joo, ja myöskin täydellinen tietous siitä, että tuomio on poistettu, joo, ja sulla on ilo. Niin kuin yksi nainen, joka soitti synnin hädässä mulle, tässä on jonkun verran aikaa, niin mä puhuin sitten, kuinka upposi Egyptin armeija sinne Punaiseen mereen ja kuinka meidän synnit on mennyt kaikki upotettu meren syvyyteen, niin se alkoi siellä puhelimessa sanoa, että kaikki on upponut sinne kuin Kankkulan kaivo. Synnit meni. Joo, kiitos olkoon Herran, totisesti. Niin. Jumala sitten teki varmuuden siitä, kun hän tietää, kuinka me ollaan itse keskeisiä, että hän poisti tuomioja meidän syntimme etukäteen, ettei kukaan kuvittele, että heidän täytyy kiilottaa pintaansa tai työskennellä tai uskomalla saada se aikaa. Joo, uskomalla saada aikaa. Me emme uskomalla saa syntejä anteeksi, vaan uskomalla Jeesukseen me saamme synnit anteeksi. Joo. Että, niin sen tähden Jeesus, kun hän meni ristille, Johanneksen 12 luku jae 31 ja 32 jatkuu vähän samantyylisenä, niin hän sanoi, että nyt käy tuomio tämän maailman ylitse. Jeesus Golgatan ristillä otti koko maailman tuomion päällensä. Sijaiskärsijänä hän otti. Niin kuin Jesaja 53 sanoo, hän on haavoitettu rikkomustemme tähden, runneltu pahain tekojemme tähden. Hän sijaiskärsijänä otti meidän paikkamme Golgatan ristillä koko maailman, kaikki synnit ja myös syntisyyden. Joo, ei vain syntejä, vaan syntisyyden, koko paketin. Sen tähden, kun Johannes sanoi, että katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin, hän puhuu tuolla puolen Golgatan. Ja jos sä katsot alkutekstiä, niin se on se muoto on sellainen, tämä ottaa synnin, että se tarkoittaa pakettiratkaisua. Hän otti koko paketin pois. Joo. Ratkaisi kaiken. Hänessä on ratkaisu kaikkeen, totisesti. Joo. Niin Jumala varmisti sen, että meidän ei tarvitse jollakin uskon voimalla yrittää saada aikaa niin suuren uskon, että mä uskon, että synnit on anteeksi. Hän poisti etukäteen. Ja se on tietoutta. Meidän tehtävä on ilmaista ja kertoa kansalle, että tuomio poistettiin Golgatalla. Synnit sijaiskärsijän kautta, ne on kaikki rangaistus on toimitettu, tuomio on toimitettu, piskaus on tapahtunut, mitään ei ole jäänyt sulle jäljelle. Ja siellä Amerikassa, josta mä tulin meren takaa, tulin, niin me sanotaankin, että pelastus ei ole sin question, it's the sun question. Siinä ei setvitä syntejä, kuinka paljon sulla on syntejä, kuinka voitollinen sä oot, kuinka vannuskas tai hyvä tai muuta, vaan jos sä turvaat poikaa Jeesukseen, sä pelastut, jos et sä hukut. Joo. Se on poikakysymys eikä syntikysymys. Hänen arvollisuutensa on niin suuri, joo. Se ratkaisee kaiken.
Niin tämä on kaiken työskentelyn loppu. Ja siitä, sitähän se kuvaakin sapatin lepo. Kymmenissä käskyissä, niin siellä Jumala sanoo, että ja 6 päivää teet työtä, 7. is the Sabbath of the Lord thy God, että silloin lepää. Koska Jumala loi 6:na päivänä maailman, lepäs 7:ntenä. Se on luomisen muistomerkki. 5. luku 5. Mooses-kirja, niin siellä jakeesta 12 jakeeseen 15, oikeastaan se on laajemmallekin, toistetaan koko 10 käskyt, mutta siinä on sapattikäsky, niin siinä ei sanotakaan, että se on luomisen tähden pidät sen, vaan sanotaan, että 6 päivää teet työtä, 7. lepäsit, koska sinä olit orjana Egyptin maassa ja Herra toi sinut voimallisella kädellä vapauteen sieltä, sen tähden Herra käski sinun viettää sapatin päivän. Niin se kuvaa sitä, että me ei voida omilla teolla pelastua. Herra teki kaikki hommat. Joo. Jumala kyllä vaatii meiltä rehellisyyttä. Ja tämmöiset henkilöt kuin minäkin, joka on hyvin realistinen ja rehellinen ja näen, että hei, minä en olekaan täydellinen. Miten mulla on semmoinen aika uskoon tulon jälkeen, että miten mä voin uskoa, että mä oon kokonaan armahdettu, että hän mä ole täydellinen. Että niin mä olin jonkunmoissa vaikeudessa siinä. Ja sitten yksi kerta mä möhläsin jotain, en muista mitä se oli. Mä olin hurjan pettynyt, niin mä sanoin Herralle, nyt kyllä minä ansaisin oikein kovan piiskauksen. Joo. Mä oon ollut aika raaka itteni kohtaan. Ja poliisit sen tietää eri maissa. Niin mä sanoin Herralle, että nyt kyllä tarvitsisin kovan piiskauksen, niin Jumala henki sanoi selvästi, Rauno, se on liian myöhäistä. Kaikki piiskaus tapahtui Golgatalla, yhtään piiskan iskua ei jäänyt jäljelle sinulle. Sä olet armahdettu 2000 vuotta sitten, ja jos sä nyt vasta sen tajuat, se on aika sytytys. Joo, ja nyt sitten meillä on hyvin herkästi taipuvat. Mä tiedän, kun mä itse olen toiminut pastorin tehtävissä ja muuta. Meillä on sellainen taipumus, että minä Jumala edustajana annan synnit anteeksi. Mutta se ei olekaan niin, vaan meidät on käsketty julistamaan syntien anteeksi antamus sillä perusteella, että se on saatu aikaa Golgatalla. Se on tavallaan niin kuin ilmoitus. Aivan niin kuin mä ilmoittaisin, että meillä on kansallinen itsenäisyys, koska vuonna 17 taistelijat saivat aikaa itsenäisyyden. Ne voittivat vapaussodan. Ja minä ilmoitan, että näin on tapahtunut ja julistan sen teille. Joo, aivan niin kuin joulurauha julistetaan Turusta joka vuosi. Joo, niin tämä sovitus Golgatalla ja voitto kaikille alueille, myöskin alhaiset itsearvon tunnot, kaikki on ratkaistu siellä Jeesuksessa Kristuksessa. Niin se on samanlainen, mä kutsun sitä tapahtumaksi, Golgatan tapahtuma. Aivan niin kuin me juhlitaan itsenäisyyspäivää 6. päivä joulukuuta joka vuosi. Joo. Ja me juhlitaan sen tähden, että vuonna 17 vapaustaistelijat saivat aikaa Suomen itsenäisyyden. Joo. Se juhlinta ei saa sitä aikaa, eikä se juhlinnan julistus, eikä sen itsenäisyyden julistus saa sitä aikaa. Se on liian myöhäistä, se tapahtui vuonna 17. Joo. Ja meidän synnit ja tuomio poistettiin 2000 vuotta sitten, varmistaakse, ettei kukaan ihmiskeskeisyydessä, itsekeskeisyydessä ala rakentaa jotain uskon voimaa. Joo, tiedoksi teille, rakkaat ystävät. Voi halleluja. Joo, ja me julistamme, että tuomio on poistettu. Mutta meillä ei ole oikeus, Raamatussa sanotaan, että ei saa väärää rauhaa julistaa. Ja sen tähden henkilöt, jotka ei halua Jumalaa, jotka ei halua turvaa Jeesukseen, joka on ainoa tie ja ainoa mahdollisuus, ja ne turvaa muihin nimiin tai muihin jumaliin, meillä ei ole oikeutta julistaa heille armoa ja rauhaa. Joo, vaan ainoastaan, muuten olet yhtä pimeä kaveri kuin minä, kun vaimoni sanoi, että Raulon kastele kukat. Minä otin vettä läni kastelee kukkia, mutta mä koen erota aitoa kukkaa plastiikkisesta, niin kaikki sai roiskauksen. Joo, kyllä. Se on Jeesuksen arvollisuuden perusteella niin paha ihmistä ei ole, jolle ei voida julistaa, jos hän hyväksyy. Joo.
Ja sen tähdenhän me syödään täällä ehtoollisleipä ja viini osoitukseksi, että mä hyväksyn, mä otan sen vastaan, mä hylkään sitä. Tai niin kuin Paavali sanoi, Tiituksen toinen luku ja 11, Jumalan armo on ilmestynyt kaikille ihmisille. Mutta toiselle korintolaisten 6 ja 9 sanoo, minä kehotan teitä ottamaan vastaan Jumalan armo, ettei se jää turhaksi. Siis se jää turhaksi, ellei sitä ota vastaan. Jos kaikki muut syö ja sinä et syö, niin sä et sitten syö. Joo, no niin. Meillä on ollut koti siellä keskilännessä kaupojen alueella, heti Yhdysvaltain rajan pohjoispuolella etelään meistä on Montanan valtio, josta varmaan olet kuullut tai jos olet lukenut kaupoikirjoja vanhoja, siellä revolverisankarit touhusivat 1800-luvulla, niin ihan siinä Kanadan puoleisella rajalla, siinä meillä on koti siellä. Niin siellä 1800-luvulla oli sellainen tapa, ja se meni kyllä 1900-luvun puolelle. Siellä on pieniä kaupunkia, mutta joka kaupungissa oli vähintään yksi kirkko. Ja sitten siellä oli myöskin pappi siinä kirkossa, yleensä oli sillä tavalla. Ja sitten siinä oli kaupungin raatihuone. Ja kuvernööri, joka hallitsi sitten sen määrätyn alueen, ja hän oli korkeimman oikeuden tuomari sille alueelle. Cowboy-alueella, jossa mä 50, oli, mikäs vuosi oli nyt, vai hirveän kauan sitten ostettiin se talo siellä, niin cowboy-alueella oli rankka laki. Kaikista pahin rikos oli hevosvarkaus tai karjavarkaus. Se oli välittömästi telotus ja hirtettiin. Joo. Sellainen systeemi cowboy-alueella oli. Joo. Niin siellä oli sitten nuori mies, joka saatu kiinni hevosvarkaudesta. Ja tämä kuvernööri, se oli myöskin sen kirkon pappi, mutta hän oli tuomari, ylimmäinen tuomari. Ja häntä säälitti se nuori mies, että voi harmi sentään, että se telotetaan huomenna. Ja mä olisin halunnut antaa kyllä hänelle uuden mahdollisuuden vielä, kun on nuori. Ja sitten ikään kuin joku olisi sanonut, sinulla on valta, sinä olet tämän alueen ylin tuomari ja kuvernööri. Sinä voit kirjoittaa armahduskirjan, ja se pitää silloin. Kukaan ei sitä vastaan lähde sanomaan, kun sä oot kerran korkein viranomainen täällä. No, minäpä teen sen. Ja hän otti ja kirjoitti armahduskirjan ja lähti vankilaan katsomaan tätä vankia, jonka telotus oli määrätty seuraavaksi päiväksi. Nyt yleinen tapa oli myöskin siinä, että jos oli kuolemaan tuomittu, niin heillä oli oikeus viimeiseen ehtoon lisää. Ja tämä tuomari ja kuvernööri, niin kun hän oli pappi, niin vartija siinä ovella ajatteli, että hän on tullut antamaan viimeistä ehtoollista sille vangille. Ja hän meni sitten sisälle ja sanoi, että pappi on tullut katsomaan sinua, että haluatko ottaa vastaan hänet. Niin se kirosi ja sylki häntä ja sanoi, että ei tässä mitään pappeja tarvita, eikä ottanut vastaan. Seuraavana päivänä, kun vartija vei hänet telotuslavalle, hän on, tiedätkö, kuka tuo pappi oli, mitä hän oli mielessä, hän on, en. Hän on tämän alueen korkein tuomari ja kuvernööri, hän oli tuomassa armahduskirjaa sulle, mutta sinä et halunnut ottaa sitä vastaan. Nyt sä joudut itse vastaamaan teostasi ja tänä päivänä sut telotetaan täällä telotuslavalla. Tämä on evankeliumi, tämä on Jeesuksen vastaanottaminen Raamatun mukaan. Jos et turvaa Jeesukseen, et voi pelastua. Joo. Joo. Ja jos turvaat, et voi hukkua. Se on mahdottomuus. Jos olet siinä iässä, että sä kykenet ajattelemaan, jos olet päätösvaltaisessa iässä. Israelissa se oli 12 ikävuotta. Ja sitä kuvattiin tällaisella sanonnalla, että tulee siihen ikään, että voi erottaa pahan hyvästä, kuvattiin. Niin kuin me saatetaan sanoa Pohjois-Amerikassa, kun tulee rankka sana sade, että on raining cats and dogs. No ei siellä kissoja ja koiria sada, mutta se on sanonta. Niin Israelissa oli myös tällainen sanonta kuvaamaa, että henkilö oli 12-vuotias ja oli tullut täysikäiseksi vastuuseen valinnoistaan. Että ihmisellä, oletko samaa mieltä, että ihmisellä on vastuu valinnoistaan? Joo, ehdottomasti kyllä, joo. Mutta, tiedätkö,
sinä olet Jeesus uskova. Ja sä kävit ehtoollispöydässä ja otit vastaan. Joo, näin ollen sinä olet turvassa. Joo, ja varmasti kuulit ja sisäistit myöskin julistuksen, että sä olet armahdettu. Joo. Nyt Raamattu ei ainoastaan sano, että me ollaan annettu synnit anteeksi, vaan me ollaan armahduksen asemassa. Meidät on asetettu taivaalliseen asemaan, armahduksen asemaan. Ja Galatalaisten 4. luku jakeesta 4 jakeeseen 8, kun aika oli täytetty, hän tuli lainalaiseksi, lunastamaan lainalaiset, että pääsimme lapsen asemaan. Meidät on Jeesuksen verilunastuksen kautta siirretty lapsen asemaan. Mä oon armahduksen asema. En mä joka päivä setvi syntejä, onko ne anteeksi vai ei. Menneet on annettu, nykyiset on annettu, tulevat on annettu, syntisyys on annettu. Sitä ei oteta huomioon. Toisen korintolaiskirjeen 5. luvussa siellä sanotaan, että kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan. Ei ottanut huomioon maailman rikkomuksia. Ja tällä tavalla me saadaan etuoikeutettu asema, niin että me voidaan vapaalta pöydältä lähteä. Joo. Ja meitä ei tarvitse rasittaa kaikki menneet synnit ja syntisyys, vaan on pois pyyhkästy. Ja me ollaan täysin vapaat kohtaamaan tulevaisuuden uusina ihmisinä. Ja kun se on Jeesuksen vereen turvattuna vielä, siinä on yliluonnollinen voima. Jeesuksen veressä on yliluonnollinen voima. Joo. Kiitos Herralle. Niin että sä todella olet uusi luomus Kristuksessa. Raamattu sanoo, ne jotka on Kristuksessa, he ovat uusia luomuksia, uudesti luotuja. Se mikä on vanhaa on kadonnut, siellä ei sanota on kadonnut, se on katoamassa, jos oikein työskentelet. Vaan on kadonnut, se on Jeesuksen ristin veriuhrin voima katkassa, kun veitsellä katkaisten poikki kaikki. Ja meidän tulee uskossa se hyväksyä. Joo. Ja jos sinä sanot, että sä oot liian syntinen, niin silloin sä sanot, että Jeesuksen veresellä voimaa siihen. Siihen kamppailuun minäkin kerran, tiedätkö, Ullamaan jouduin. Ja sitten Jumala sanoi, no teepä nyt sitten päätös, kumpi on vahvempi, minun vereni voima vai sun synti siis? Mitä sä arvelet? Minä tulin päätökseen, että Jeesuksen verenvoima on niin suuri, että minä enää kehtaa häpästä sitä yhtään millään syyllisyydellä ja tuomion alaisuudessa alhaisella itsearvon tunnolla penkomalla jotakin vanhaa, vaan haluan kunnioittaa, että Jeesuksen veri on jumalallinen veri. Mä oon Saksasta työskennellyt muun muassa Christian Schreiberin kanssa, autoin häntä. Niin siellä oli keskusteli saksalainen lääkäri ja Rainer Bonnke. Monet teistä tuntee Rainer Bonnken. Tai ainakin kuuluu. Kuinka monet kuulee nimen Rainer Bonnke? Okei. Ja sitten Christian Schreiber. Niin ne keskusteli Jeesuksen olemuksesta. No teologisessa me jouduttiin sitä tutkimaan, sitä on satojen vuosien aikana tutkittu. Minkälainen ihmeellinen persona hän on, kun hän on kokonaan ihminen ja kokonaan Jumala. Ja sitten hänellä ei ollut isää, vaan hän sikisi pyhästä hengestä. Siitä on paljon tutkimuksia ollut. Ne keskusteli siitä siltä mielessä, että minkälainen on Jeesuksen veren voima. Ja nyt sitten ne sanoi, että jotta se lapsi muodostuu äitinsä kohdussa ja myöskin veri, niin se tarvitsee sekä isän että äidin puolelta tämän tietokannan. Muuten se ei ole mahdollista. Ei nainen voi yksin synnyttää. Vaan kyllä siinä tarvitaan mieltä tuleva myöskin. Ja Jeesuksen tapauksessa pyhä henki antoi sen. Niin ne keskusteli tästä, hän on, kun Jeesuksella ei ollut inhimillistä isää, vaan pyhästä hengestä. Minkälainen persoona, minkälainen veri? Jos ottaa vaan Mariasta tulleet ainekset, ei ole kuin kasa soluja tuossa. Kuka hän oli? Kuka hän oli? Hänet havaitsi ihmisen kaltaiseksi muodoltaan ja pyhä henki muovaili hänet siihen. Mutta kun siellä ei isän puolta ollut, vaan pyhä henki, hän oli yliluonnollinen olento. Hän ei itse käyttänyt omaa jumaluuttaan. Hän riisui oman jumaluutensa, jätti sen taivaaseen. Ja sitä kuvaa myöskin, kun ylipappi, jolla oli oikein valtava hieno ylipappillinen puku,
niin suurena sovintopäivänä hän riisui sen pois ja pukeutui yksinkertaiseen papin pelaava vaatteeseen. Teki veriuhria, veren kautta meni kaikkein pyhimpään. Niin Jeesus oli yliluonnollinen olento. Ja sen tähden mullekin, kun hän ilmestyi mun kuolinvuoteen vieressä, seisoi tuossa puolen metrin päässä ja esitteli itsensä ja sanoi, että minä olen Jeesus Kristus. Ja sitten hän kosketti mua eri puolilta olemusta ja puhui samalla. Niin se olisi vaan historiallinen muisto, mutta läsnäolo jäi ja on täällä tänäkin päivänä. Eikä vain mulle, vaan sulle, kaikille. Hän on lähellä kaikkia teitä. Niin me liikutaan aivan kuin pyhällä maaperällä Jumalan läsnäoloon koko ajan meidän kanssamme. Ja kun sä huomaat sen ja arvostan sen, niin siitä alkaa tulla voimaa, hänen persoonavoimaa meille. Joo. Ja kun Jeesus sanoi, minä olen puhunut, minun iloni olisi teissä. Hän siirtää itsensä meihin, oman ilonsa. Tämän olen puhunut, minun rauhani minä jätän teille. Hän siirtää koko oman sisäisen elämänsä meihin. Ei se ole ihme, että jokainen, joka kokee tätä kokemusperäisesti, niin ne jää kiinni. Aivan niin kuin mä jäin huumeisiin kiinni aikoinaan. Jäin kiinni pyhään henkeen. Joo, kyllä. Lenini ihmetteli, kun uskovat ei luovu Jeesuksesta, vaikka niitä kidutetaan, tehdään mitä vaan. Se oli aivan ihmeessä. Mikä salaisuus siinä on? Sitten se lopuksi sanoi, uskonto on oppiumia kansalle. Niin se onkin. Me on löydetty parempaa kuin maailma. Me on löydetty jotain ihmeellistä Jeesuksessa. Joo. Ja me ollaan varma, että me päästään tämän elämän läpi ja tulevaa hänessä. Joo, kiitos Jumalalle. Kunnia Jumalalle. Muuten, rakas ystävä, maistin, että te olette hyvää avonaista kansaa. Joo, ihan totta. Joo. Mä hengessä aistin ihmisiä. Ja Jumala on alkanut jo nyt ennen kuin meillä rukouspalvelu tulee, mutta me voidaan. Sä voit tulla sielunhoidolliseen keskusteluun ja me rukoillaan. Mutta henki sanoo selvästi, hän on huomannut sinun tarpeesi ja alkanut työskennellä niissä jo. Taivas on ottanut huomioon sinut ja sinun tarpeesi, aloittanut työskentelyn. Aivan varmasti, Jeesuksen nimessä. Joo, kunnia Jumalalle. Joo. Niin kuin vanhassa virressä Jeesus aarteheni, siinä on yhdessä säkeistössä lauletaan, että tunnet tarpeheni ja hoidat asiani. Joo, kiitos Herralle. Rakas Jeesus, kiitos, että tämä kansa on avonaista sinun edessäsi. Kiitos Herra, että sä rakastat kaikkia ja kiitos, että turvaat sinua ja sinä olet nyt ottanut heidät ja heidän asiansa sinun rakkaaseen hoitoosi ja sinä viet sen päätökseen myöskin. Jeesuksen nimessä kiitos tauto. Joo, täällä on sellaisia henkilöitä, jotka on kovasti huolissaan lapsistaan ja Herra sanoi, että hän on myöskin huomioinut sinun lapsesi. Ja Raamatun lupausten mukaisesti Herra pelastaa sinun lapsesi. Hän työskentelee. Voit luottaa siihen. Joo. Ja katsopa Raamatusta ne tekstit, missä Jumala puhuu sinun lapsistasi. Joo. Siellä on paljon niitä. Joo. Herra sotii sitä vastaan, joka sinua vastaan sotii ja pelastaa sinun lapsesi. Joo. Pidätä silmäsi kyynelistä ja sydämesi tuskassa, sillä sinun jälkeläisesi ja lapsesi palaavat takaisin kotiin. Täällä on sellaisia, joiden lapset ovat lähteneet mieron tielle ja sellaisille polulle, jotka eivät ole hyviä polkuja. Ja Herra palauttaa heidät. Herra palauttaa. Voit jatkaa rukouksia uskossa luottaen Herraa. Herra tuo heidät takaisin ja hoitaa Jeesuksen nimessä. Olet turvallisella mielellä, olet Jumalan rakkauden hoidon kohde. Aamen.